Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Viime videolla testattiin edullisia 30 euro hintaisia prosessorikuulereita Ryzen 5 5600X prosessorilla ja tulokset oli varsin mielenkiintoisia. linkki tuossa ylänurkassa. Nyt vuorossa on sitten toisen ääripään prosessori eli Intelin Core i9 12900K, jolla tehonkulutus nousee rajoittamattomana yli 200 wattiin. Tällä kertaa meillä on kuulereina edellisestä testistä tuttu alle 30 euro hintainen Silentium PC Ferra Vitoinen, noin 60 euro hintainen DeepCool AK620 ja yli 100 euro hintainen Musta Noctua NHD15. Videolla otetaan ensin selvää, riittääkö aiemmin erinomaisesti pärjännyt Silentium PC ja Vitoinen jäähdyttämään Core i9 12900K. -ta. Sitten testataan Deep Coolin ja Noctuan ero 12900K -on kanssa vakiona ja ylikellotettuna ja melutason normalisoituna. Tarjoako Noctua NHD15 noin 50 euroa kalliimmalla hinnalla merkittävästi parempaa jäähdytystehoa tai huomattavasti hiljaisemman melotason? Tai mitä sillä ylimääräisellä 50 eurolla oikein saa? No, lyhyesti, jos et jaksa video katsoa, niin Feravitosesta loppuu jäähdytysteho kesken ja lämmöt kaikkien ytimen rasituksessa nousee sataan asteeseen. Deep ja Noktua pärjää käytännössä identtisesti tilanteessa kuin tilanteessa. Jos tarkemmat testitulokset kiinnostaa, niin lisää infoa intron jälkeen. Sitä ennen sana kuitenkin tämän videon sponsorilta NordVPNltä. NordVPN on jatkossa muutakin kuin pelkkä VPN. Uusi Threat Protection-ominaisuus nostaa verkkoturvallisuutesi seuraavalle tasolle. VPN piilottaa IP-osoitteesi, sijaintisi ja tietoliikenteesi, mutta kun otat käyttöön ilmaisen Threat Protection-ominaisuuden, saat suojan haitallisia verkkosivustoja ja haittaohjelmia vastaan, estät seurantaevästeet ja häiritsevät ja haitalliset mainokset. Ominaisuus on mukana NordVPN-sovelluksessa ilmaiseksi. Tsekkaa tuoreen NordVPN-tarjousosoitteesta nordvpn.com kautta Linkki löytyy kuva ja kommenteista. Ja kokeilu on riskitön, 30 päivän rahat takaisin takuun ansiosta. Tällä kertaa testiprosessorina Intelin Alder Lake-suupolven terävin kärki, eli Core i 9 k Hybridiprosessori tehoytimillä ja energiatehokkailla ytimillä, yhteensä 16 ydintä, hypetrearingilla, 24 säijettä. Ja rajoittamattomana tehon kulutus voi nousta maksimissaan 241 watt. Mukana ei toimiteta vakiokuuleria, joten se täytyy ostaa itse erikseen. Ferra 5 on varustettu yhdellä tuulettimella ja yhdellä tornilla. Kahden tornin AK 620 on kompaktimpi kuin Noctua NHD15 ja siinä on 220 mm tuuletinta, kun Noctuassa on 240 mm tuuletinta. Testit tehdään taas hyvin yksinkertaisesti ja käytännönläheisesti. Eli oletetaan, että kuluttaja ostaa prosessorin, asentaa kuulerin ja kytkee tuulettimen kiinni emolevylle. Testikokoonpanona meillä on tässä Fractal Designin Torrent-kotelo, jossa on todella hyvä ilmankierto, eli avonainen etupaneeli, edessä isot 180 mm tuulettimet ja pohjassa kolme 120 mm tuuletinta. Tuulettimet asetettiin pyörimään kohtalaisen maltillisesti, ettei melutaso nouse häiritseväksi. Muu kokoonpano, asuksen ROG Maximus Z690 Hero emolevy, uusin BIOS sisässä ja prosessorin tuuletin liittimellä läkäytössä standard vakioprofiili ilman mitään manuaalisia säätöjä. Näytön ohjaimena Gigabyte'n GeForce RTX 3080 Ti, eli kyse on huippusuorituskykyisestä yli 4500 euron hintaisesta tietokoneesta. Sitten niiden testien pariin. Prosessorirasituksessa käytettiin 10 minuutin Cinebench R23-testiä ja pelirasituksessa Cyberpunk 2077-peliä. Prosessori keskimääräinen ja maksimilämpötila mitattiin HV-info-ohjelmalla ja melu mitattiin 60 cm päästä suljetusta kotelosta. Ensin keskimääräinen prosessori ytimien lämpötila Cinebench R23 testissä, jossa prosessorin tehon kulutus oli noin 210 wattia. Silettiun PCn Feravitosella lämmöt nousi nopeasti 100 asteeseen ja prosessori alkoi trotlata eli kelloja tiputettiin alaspäin. Intelin alderleikillä trotlaus on toteutettu suorituskyvyn kannalta melko hyvin, kun aiemmin on totuttu näkemään jopa satojen megahertsien tiputuksia kelloihin. Deepcoolilla ja Noctualla lämmöt oli tasoissa, keskimäärin 86 astetta ja maksimi noin 90 asteessa. Lämmöt oli niin korkeat, että kaikilla kuulereilla tuuletin pyöri täysillä. 5 ja Deepcoolilla noin 1900 rpm ja Noctualla 1500 rpm. Melutaso oli Fera Vitosella yhdellä tuulettimella hiljaisin, mutta siitä loppui tosiaan jäähdytysteho kesken. Deepcoolilla ja Noctualla melutaso oli hieman äänekäs, noin 42 Deep Deepcoolilla pienemmillä tuulettimilla humina oli korvakuulolla ehkä vähän intensiivisempi kuin Noctuan isommilla tuulettimilla. Suorituskyvyn osalta Cinebench R23 testin tulos oli Deep ja Noctualla noin 26800 pistettä, kun Fera Vitosella sadan asteen lämpöjen ja trotlauksen myötä jäätiin vajaaseen 26600 pisteeseen. Se ei kuitenkaan tarkoita kuvajata yhden prosentin heikompaa tulosta, eli vaikka prosessorin lämmöt oli 100 astetta, joka ei missään nimessä ole suositeltavaa, niin suorituskykyyn sillä ei Cinebench R23 testissä ollut dramaattista vaikutusta. Jossain vielä pitkäkestoisemmassa rasituksessa vaikutus on todennäköisesti hieman suurempi. Cyberpunk 2077 keskimääräinen lämpötila oli kaikilla kuulereilla noin 70 astetta. veravitosella 72 astetta, Noctualla 69 astetta ja Deep Coolilla 68 astetta. Maksimit kävi Fera vitosella 82 asteessa, Noctualla 76 astetta ja Deepcoolilla 73 astetta. Pelirasituksessa tuo GeForce RTX 3080 Ti nostaa kotelon sisällä lämpötilaa 350 watin TDP-arvollaan ja Noctuan korkeimmat lämmöt saattaa johtua sen isommasta koosta, sillä jäähdytysrivasto on aivan kiinni näytönohjaimessa, kun pienempi Deepcool jää parin sentin päähän ja ilma kiertää paremmin. Tuulettimien kierrosnopeudet laski pelirasituksessa selvästi. Samalla melutaso laski Deep coolilla ja noktuolla pari desipeliä, verran vitosen tasolle noin 40 desipeliin, mutta siitä huolimatta meidän asteikolla puhutaan kuitenkin jo kuultavissa olevasta hieman häiritsevästä melutasosta. Koska vakiona molemmat Deepcoolin noktoa oli kaikkien rasituksessa vähän äänekkäitä, niin seuraavaksi vakioitiin molemmilla kuulereilla melutason 40 desipeliin, eli pakotettiin tuuletin käyrää alaspäin manuaalisesti. Tämä tiputti Deepcoolin tuulettimen kierrosnopeuden 1500 rpm ja noktoon 1250 rpm. Lämmöt oli molemmilla kuulereilla identtiset keskimäärin 89 astetta ja maksimi 92 astetta. Lopuksi sitten vielä ylikellotettiin tämä Core i 9 k niin korkealle kuin mahdollista, eli P-ytimet 5,1 GHz, E-ytimet 3,9 GHz ja käyttöjännite nostettiin 12 volttiin. V. Cinebench R23-prosessorin tehon kulutus nousi yli 230 W. Tämän enempää nykyprosessoreista ei käytännössä ilmajähdytyksellä ole mahdollista repiä irti, joten mitään jossiteltavaa ei jää, että mitäs jos prosessorit Tehonkulutus olisi vieläkin suurempi. Prosessori ylikellotettuna Deepcoolilla ja Noctualla edelleen lämmöt käytännössä identtiset. Maksimi molemmilla 96 astetta, keskimäärin Deepcoolilla 92 astetta ja Noctualla 93 astetta. Tuulettimet pyöri molemmilla täysillä, eli melutaso siellä 42 desibelissä ja korvakuulolla kokoonpano on äänekäs. No niin, sitten loppuyhteenveto. Vaikka Silentium PC Ferran Vitoinen suoriutui erinomaisesti AMD Ryzen 5 5600 ei siinä riittänyt enää teho Intelin Core i9 kaikkien ytimen rasituksessa ja lämmöt nousi sataan asteeseen. Vaikka pelikäytössä lämmöt pysyy 70-80 asteessa, niin 650 euron prosessorin kaveriksi on syytä ja suositeltavaa ostaa järeämpi jäähdytys, joka pitää lämmöt kurissa tilanteessa kuin tilanteessa ilman trotlauksen pelkoa. Jäljelle jää sitten 60 euron Deepcool ja yli 100 euron Noctua. No, näillähän lämmöt ja melutaso oli suurin piirtein tasoissa kaikkien ytimien Cinebench R23-rasituksessa, prosessori vakiona, prosessori ylikellotettuna ja melutaso 40 db normalisoituna. Pelitestissä Deepcoolilla maksimi oli kolme astetta viileämpi, joka saattaa johtua Noctuan isommasta koosta ja että se oli täysin kiinni RTX 3080 Ti-näytönohjaimessa. Testien perusteella tämän dip-coolin ja Noctuan kanssa kävi Core i 9 vähän samoin kuin viime testissä Ferrari 5. ja Noktualla 5600X kanssa. Noctua on hyvä, mutta 60 euron Deepcoolin verrattuna se ei tarjoa käytännössä mitään hyötyä, josta kannattaisi maksaa 50 euroa, eli lähes puolet enemmän. Miinuksena Noctua on isokokoisempi ja vaatii korkeussuunnassa kotelossa enemmän tilaa. Deep Coolin pienemmissä 120 mm tuulettimissa on täysillä kierroksilla vähän intensiivisempi ominaisääni. Eli vielä kerran, Alle 30 euron kuulerilla ei i 912-1900K kanssa selvitty puhtain paperein, mutta 60 euron Deep cool hoiti homman siinä, missä 50 euroa kalliimpi noktua. Semmonen käytännön kuuleritesti tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta ja testeistä, niin heitä yläpeukkuja. Jos oot uusi kanava katsojalla, niin tilaa ihmeessä tämä meidän kanava, jos tekniikka kiinnostaa. Kiitos. Lisää rautaa taas seuraavalla videolla. Moro! Eli oletetaan, että kuluttaja ostaa. No niin, sitten ly, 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 lyppyyhteenveto. Terveisiä vaan. Lyppyyhteenvedolle.